Eeppi! Mikä on pankki? Se on yksi rakennuslaivan näyttää. Sieltä lukee pankki. Se on varmaan tuo punainen. Se on tuo matala talo tuolla, tuo punainen matala talo. Suosittelen otan nyt vähän, että yritin katsoa, että ei omia ammu, mutta varmaan tuo kirko. Mitä? Selvä. Sai! Kaikki respaa peississä! Ehkä mene takas hoitaa oma tonttis. Joo. Mene. Ammun varmistukseksi. Ei sitä Eepperin. Tuolla! Mä en kuule. Mä joulataan lippaat, anna komentoillekin muulle hetkeksi. Vittu lipas. Voidaan loppu pikkuille lippaa. Pitäisikö, missä Aapo? Mä voin huutaa sen paikalle. Aapo! Tuo 2. Hyvä. Aina hyvä se. Talon kulmat kuoli, hyvä. Ei tästä kyllä näe paskaakaan. Näkkäs meidät Tuomo vissiin. Vittu saamme vähän liian pitkän sarjan vaan. Elä mua siitä. Se oli joku tonne konttorivalot. Ei tästä näe paskaakaan tonne. Eikä se valkoinen viiva mikä lähti tästä. Tossa on se valkoinen. Ai onko siinä, ei kyllä välttämättä jätki ole. Jättääkö hyvin rauhan tästä? Kuva sisälle. Joo, mua vituttaa toi parrumaan, kun menee sen koko ajan päälle. Tuli nyt aika lahdaa silleen. Ajoneuve! Se on pelinjohto ainakin yksi. Et sä, älkää vittu, nostiko se pystyyn. Täältä näkis aika hyvin ton yleistilanteen. Tässä näkee aika hyvin yleistilanteen, jos tahatte tulla tänne johtaa. Näkee, tässä näkee kylän kokonaan. Toista! Jos vähän menee perse matalaan, niin pääsee. Eskos. Tuolla on hyvä se ajoneuvo. Tuolla tien vieressä. Ja sieltä tuli ukko. Tuolla on kyllä ainakin joku haavoittunut. Oma haavoittunut tuolla. No en mä ainakaan. Oisko? En oo ihan varma. Hei Keitsami, näet sä, onks tuolla piuja? Tuolla jossain metässä. Kirkon torni. Nää omia kuuleita jo, mutta minä vähän huolta, että ne tulee kohdalla vielä. Lähtele vähän, jos se lyhyitä pikkusen purskee, niin pitää niinku päänsä siellä sisällä. Joo, me Hei, tuolla menee! Eikä mukaan osunut kumpikaan. Lipas! Aapo! Aapo! Onks sulla radio? On tämmöstä Aapo on tossa edessä, jos sä etit sitä. Oho! Varovasti tuolla. Ois niinku vitun tarkka tarkkuuskiveri, jos otti jos kunnolla, sillä vaan napsis täältä. Joo, lataan vaan, mä teen tossa mahtiin. En oikein sun varmaan mennyt seiniin, että niinku... Se oikeella, siinä on se auto punainen, näetkö? Joo, näen. Sen takana on, joo, mä näen se mulku. Siinä oli niinku aika paljonkin. Kun tulee siihen seinustalle, niin sä voit laskea siihen seinustaa ihan. Joo, mä koitan kaivaa sen ensin. Aapo, jos sä tuolla! Tosta ampua. Ja mä oon lataa täällä, älä vittu huua mulle! No! Minä ja Tatu ja Tuomo! Anteeksi, mitä?
No Tatu ei. Näytä näkääkö se ampua! Niin, mutta kun ei sulla mikään mekaapis ole kuitenkin. No mekaa pitää. Lähetään Tatu tänne alas johtaessa vararyhmän johtaja. Tatu Eepi käsky alas johtamaan. Oi voi. Se ei sua oikeesti tarvita täällä. Koittakaa selvitä sit. Mä tuun heti kun mä aloitan. Ei sun, no. Ei tuon mukaan yksi jättä. No miksei? Vähän leisataan. No, mihin autettu? Minne se Eeppi huuteli mun? Jaa. Vai hyökätä? No, mikä ette? Hit! Ja se oli siinä, kiitos, hyvästi. Mä tipuin. Joo. Joo. 10 minuuttia ehtinyt olla tässä samalla paikalla. Niin se ampui meitä. Ammutaan Aapo! Mitä? Sinne vittuun mä mukaan ammuin. No tänne näin.